asia. Uutta tarvetta käyttöön. Keräkääpä porukoita, teillä on 5 minuuttia vielä aikaa ja... Lilli Järvenpäätä. Tero Kivinen. Yleisö, todella mahtava porukka. On pikkusen vaikea nousta, mutta...
nämä urhoolliset neljä miestä sinne lavalle ja... Meillä ja sen on pelkkä väkyvoimaa. Kaikki siinä, että saa nopeasti paikalle. Kolmosesta lähtee kello pyörimään ja kaverit hyökkää avaimiin kiinni. Eli 1, 2 ja 3. Ja nyt se voi lähteä. Anna Oleville ja anna Aliainille. Joo, siellä on Vainolaati kohta. Tuossa Arpo pistää Vainolaati on pukkia kiinni, Jukka. Toisella ja täällä on sitten nuoremmat miehet on saanut paikkeista koteloja, tai takaakselin koteloja paikalle. Että siinä puukki menee nopeasti. Ja tosiaan niin konevoimaa ei voi käyttää, niin akkukoneen käyttö on kielessä, mutta tämmöinen kampimalli työkalu tähän sallittuja ja reiket, mutta niin ei mitään painelmaa eikä sähkötuokalle mitään. Tosiaan nämä on kaikki osapuolet miesvoimin liikuteltava tai myös naisvoimin, koska Finlandissa on myös naisten joukko, joka tämän kuulun on 11 minuuttia. Ollaan aika niiden tyttöjen kanssa, ei kannata ehkä lähteä kättä vääntämään. Ja hallintalaitteet ja saapuoli toi tuon aikaisen traktorin toi mittarissa on pikkasen yksinkertaisesti uusimman koneen, että kuljettajaa on paljon rasittamassa tuo lämpömittari. Ilmeisesti polttoainekin on mitattu tuon noin sivulla, että paljonko sitä, että oliko mittari tässä oikeassa siirtejä olevassa. Tuonne liikkuu. Täällä Lauri laittoi yksinä sieltä Juho nostaa tasauspyörästöä. Mitä toi? Aika on mennyt 3 minuuttia. 3 minuuttia, jos kertaa, että Lauri kertoo, että aika on mennyt. Pelätään nyt työkalut pysyä näpeihin. Tärkeää, että työkalut pysyä näpeihin. Täällä yleensä antaa asiantuntijia kommentteja. Toimia! Näin meidän on varsin suoria vielä, että noissa kyllä kehittyy. Tämä on vaan perperantojen kohta. Tosiaan näkee, että mitä näitä vetoakselita muuta ei ole kuulottu tätä kilpailua varten, vaan on ihan niin hankala asentaa, kun ne oikeasti on, eli saada ne riivot kohdalleen. Tässä ei ole mitään erikoisriivottua versiota, jos olisi akseliriivauksen päätty. Riivottu valmiiksi myös nuoleterävyksiä. Täytyy ihan oikeasti löytää oikeasti kohtaan. Niin oikeassa koneessa vielä jarruviin kuin saman tien. Saa kuskin hiilittyä menoa. Tää rupaa jo näyttää traktorilta ja tuolla jo Arto pistää jo jäähdytintä paikalle. Viimä ennätys, Suomen ennätys sitten. Siinä on tosiaan jarrurumpu. Laurilla kädessä ja näki, että ne jotka on harrastanut autoja, niin vähän samaa tekniikkaa tässä hieman, mutta pikkasen isommat kuin valkkarisuutta. Se on tuo arvio, joka on kuin maa tuolla. Kyllä tuo simalta näyttää, että olisiko lähellä lammia, että olisiko sahtia peräti. Sahtia on tuolla. Muutama takaperän punkti, niin
Kädet ylhäällä. Vanha Kalmentie ja aplodeja Annelle ei ole taputettu kuin viime yönä viimeksi. Ja sitten onko se aikako tässä ratkaisu? Joo, Anne on kyllä osaa tämän homman nimittäin. No lähti, joo, ja sitähän saa lähteä vaikka perään. Tuohan riittää. Se hyväksytäänkö, se jäi nimittäin nojolle. Tää sääntö, että jos se jää nojolleen tuohon, niin... Doppia! Anne Ronkainen näyttää, että täällä veivi lentää ja tarvittaessa pyöriikin. Joo, ja nyt tulee jo vähän lämmin. Voit muuten se hupparin riisua siinä. Niin... Ei oo mitään se... Oho! Ja jälleen täysosuma! Ja Anne Ronkainen syöksyy noin ja ensimmäinen aika kirjataan. 54 tasan, Riihimäen tämän vuoden kärkitulos. Se oli täysosuma kun Ja nyt on kaikki valmista paikoillenne, Paavo. Mutta oot viiden parhaan joukossa, lupaa. 1.34 ja sitten se on kuorma-automiehiä, näkeehän se kuorma-automiehelle, se on henkilöauto. Leikki mielistä veli heitto kisaa täällä rauta- ja petrolitapahtumassa. Ja se oli osuva. Näin.
Veivi heitti kansan lähtävällä imevällä askeleellaan. Nati Leulan Good Finland, eli nuhuvimies. Alko otti kyllä, se oli päivän ensimmäinen. On niin hyviä heittoja, että tekniikka on kohdalla. Ja nyt on hyvä, että oliko näin. Teitä seuraatte tämmöstä leikkimielistä veiliheiton kisaaja. Se oli lähellä, kun ruuskasen antiin siihen 80 metriä. No nyt muuten. Nyt näyttää siltä, että 50-luvun alkaen. Kun näin on käyty niin monta kertaa, niin enää ole mitään. Tämä nyt tekste ja 1-4-10, se ei ole hätää. Ja sitten mainio tutustumassa myöskin näihin. Otetaan muuten kohta tuossa. Ja aivan veittikään, jos kuulen toinen jostain. Majori siinä vetää, eli tuo traktori ajeluhan lähtee tuosta tien varresta.
Ilman DC-3 ylilento juuri sopivasti. Upea legendaarinen DC-3. Mahtavasti juhlistaa tätä rauta- ja petrolitapahtumaa 2016. Tuo legendaarinen kone, siitä on paljon tarinaa. Ja noin sierasti se lensi. Ja nyt kaikki koneet käyntiin ja raktorit valmiusasemiin. Ja vaikuttamaan, että täällä on rautaa ja petrolia. On hienoa, kun saatiin ääntä. Kyllä nämä vanhan ajan koneet vielä käyvät ja ääntä kun lähtee. Alle leulat, kun vaikutti. Näin Mauri Hiia liikkeelle ja kaksi kierrosta. Mauri, otetaan kaksi kierrosta. Tämän sunnuntain kunniaksi. Teeseekin lensi kaksi kertaa. Otetaan Mauri kaksi kierrosta. Anna pikkuhiljaa mennä. Ja täällä on mahtava traktoriparaati. Nyt on ennätysmäisesti traktoreita tästä paraatista. Ja kaikki koneet käyvät ja nyt pannaan ääntä. Ja hanaa. Haltinen heittyy joku pikku jonnistakin. Nyt näyttää mahtavalta. Todella hienoa. Ja petrolia, 2016, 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 ja petrolia, 2
varmasti pitäjästä. Jussi oli kova lyömään takalaittomia. Ja täys tuolle hanaa vähän. Yleensä haluaa kinistä savua. Tämä oli niin onneton ratkoi, että pakolla ei koskaan löytänyt niitä muuta kuin pikoja vaan. Ja onpa supeaa nähtävää, siellä on sitten tuota... No niin, mä tarkoitin tietysti Annea lopetti naiset ja miehet. Ja Annelle ja Jarinekin vähän aplodeja. He kaipaavat, Annella on tyylikkäät ajolaki. No nyt mä lupaan, että mä en enää sinusta kerro täällä mitään. Ja tämä harvinainen hanolaki jäi kaksi teloriin. Ja sitten Renaultti, joka on tukkukaupat myyhät 60-luvun alussa Suomessa ja on muuten hienosti entistetty tämä ranskalainen kanssa. Ja sitten pikkuinen jonkikka, eikö jonkeenestä löysi isompia ranskoreita, kun pitää tämmöisiä näytöksiä tulla tuollaisilla pikkukoneilla. Täällä on ihan aito tuoksukin, luukas kanta ilmaa, niin näin se pitää.
Paavo Heikko. Ruuhkaset paimaan, että tuo aikaa rauta ja petrolin tuoksua. Ja nyt suuri yleisö tiedoksi, että tuolla Rompetorilla alkaa viimeinen, vaan ei vähäisin, alennusmyynti ja lopputarjoukset. Nyt kannattaa yleisö ryntätä myöskin tuonne Rompetorille. Siellä rompekauppiat nimittäin kohta keräilevät niitä loppuja tavaroita, mutta mielellään he antavat niitä teille kotiin kuljetettavaksi edulliseen hintaan. Kannattaa mennä Rompetorille, Länsi-Euroopan upein Rompetori, Länsi-Euroopan upeimmat rompekauppiat ovat paikalla. Menkäähän käymään Rompetorilla, tehkää hyviä kauppoja. Siellä ovat tarjoukset nyt kiihkeässä rauta- ja petrolihinnassa. Mutta 48
Thank you.